viisi, hetkinen kommentti, 2 minuuttia kasvitusaika, 48-41. No niin, Teve Tuuski. Kokkolan Hermes Suomisarja-ottelu päättynyt, lopputulos 5-3 kotijoukkueelle. Paikalla molempien joukkueiden päävalmentajat, otetaan lyhyt puheenvuoro molemmilta ottelun tapahtumat omin sanoin. Aloitetaan vierasjoukkueesta Hermes ja Antti Karhula, ole hyvä. Joo, kyllä me tultiin tänne ihan tosissaan toivomaan ja ei vaan toiveet tänään toteutunut. Semmosta se vähän toi pelaaminen olikin, että pikkasen päästiin varkain 1-0 johtoa ja sen jälkeen se oikeastaan vähän meillä alkoi se, että luultiin, että tästä tulee helppo peli ja vaikka piti tietää kyllä, että kaveri pelaa erittäin tärkeistä pisteistä ja muutenkin nuori tommonen urheilullinen porukka, niin että tulee kovaa, mutta ei me sitten sitä vaan uskottu ja sitä saa mitä tilaa niin sanotusti ja ihan ansaitut pisteet kaverille kyllä. Jees, kiitoksia. Pyve Tuuski ja Simo Mälki ja Mulloskien mukaan taas ollut toinen peräkkäinen kotivoitto. Joo, hyvä lähtöpeli. Kaveri sai sitten, meiltä tuli yksi sertsi ja lahja ja kaveri pääsi johtoon. Mutta anyway, niin hyvä erä, tosi hyvä. Eka erä oltiin mun mielestä selkeästi niskan päälle ekas erässä ja liikuttiin paremmin ja aiheutettiin sillä hämminkiä. Mutta sitten toiseen erään mun mielestä kyllä, niin kaveri paransi. Kaveri rupesi kans luistelemaan ja taklaamaan ja karvaamaan meitä ja oltiin pari kertaa aika lirissä ja mun mielestä kuitenkin aika ympäripyöreä se toka erä. Ja sitten kolmanteen vähän saatiin järkeä ehkä. Järkeä pikkusen niin kuin ja taisteluun lisää, mutta varsinkin tuohon puolustuspäähän, mutta vauhti oli kyllä tänään. Mun mielestä molemmat joukkoja, jos Upi ei ole tyytyväinen omiinsa, niin kyllä tuossa pelissä silti niin vauhtia oli ja me mentiin eikä meinattu, että se on niinku hieno nähdä noissa peleissä, kyllä siellä yritetään ainakin, jos ei mitään muuta. Erikoistilanne pelaaminen tänään isossa roolissa, kuitenkin pari ylivoimamaalia ja sitten tärkeät alivoiman tapot siinä pois lukien tietysti 5-3 AV, mistä tuli se yksi maali, mutta varmaan tuo erikoistilanne pelaaminen oli tänään iso tekijä. Joo, se on aina. Siellä joitain muutoksia, näin ainakin muun sisämään osuun, haluatko niistä kertoa jotain? Varsinkin ylivoimassa oli jotain aika selkeitäkin muutoksia tullut. No siis meillähän nyt on vähän vaihtunut tää rosteri, niin sen takia on, ei oo tää Valtsu ja Lessi YV, mikä oli, niin kerettiin tuossa käydä läpi ennen peliä, ei oo reenannut kertaakaan, mutta sitten nämä muut muutokset, niin muut YV-kentät enää, niin ne on ollut nyt jo pitempään kasassa, se YV on ollut kyllä paremman näköistä jo joulutauon jälkeen ja hyvä, että saadaan muutakin kuin hyvää näköä, että saadaan tulostakin siinä, sehän se tärkein. Mites Hermeksellä taas päinvastoin, niin oli kuitenkin paikat oli siinä YV-erään, mutta ette saanut siinä onnistumisia. En mä muista kyllä, oliko meillä oikein yhtään maalipaikkaa YV:llä. Kyllähän se ehkä se YV kuvasti tämän päivän, että kyllähän kaveri oli paljon parempi YV:llä mitä me. Eikä nyt ollut välttämättä edes meidän AV huonoutta se, mutta YV:llä se näkyy useimmiten tämmöisessä, kun vähän oot toivomassa, niin kuin sanoin. Niin. Muistan, että yksikin tilanne oli tuossa, kaverilla on 3 sinistä siellä ja meillä on 2. Me ollaan ylivoimalla se vartti tai 15 sekkaa kestää se. Meillä muut toivoa siellä. Sitä se oli vähän tänään ikävä kyllä. Kyllä mä sitä komppaan siinä kyllä, että ihan niin kuin tempo oli hyvä. Mutta ei sitä vaan, jos vähän oottelee, että joku tekisi, ettei itse tarvi, niin sitten se on vähän tonnekästä. Korpea kyllä, mutta huomennahan sitä saa taas yrittää sitten kamppailla uudestaan. Siitä hyvä aihe sieltä viimeiseen kysymykseen. Valmentajat lyhyesti, mitä ajatuksia huomisesta pelistä, aloitetaan Hermes, menette Porvooseen Huntersin vieraaksi. Niin, ensin toivon, että siellä olisi hyvä ruoka tällä illalla, että ei oikeastaan hirveästi sen enempää. Että heillekin hävittiin silloin kotona samalla lailla kuin Pevelle silloin samalla viikonloppuna rankkareilla. Että kyllä tässä oli tarkoitus lähteä tänne vähän niin kuin revanssi mielessä, mutta toivottavasti huomiseen otetaan tästä niin kuin oppi mukaan ja oikeasti herätään, että ei nyt tehdä ihan turistireissua tänne. Entäs Simo?
Tampereelle huomenna KV vieraksi. Tampere KV, eikä siinä muuta. Eli sen peli muistaa aika moni täällä. No toivottavasti ei hirveän moni kyllä muista, että tota, kaveri on pelannut aika tietysti ailahtelevasti, mutta tota, on pelannut viime aikoina tosi hyvin. On voittanut Forssaa ja Huntersia ja tiedot mitä sieltä on, niin on ihan eri joukkoja mitä oli alkukaudesta ja tuloksetkin sen näyttää. Ja joka tapauksessa niin me pelataan tärkeistä pisteistä nyt, että ei voi niinku äijät on nyt verryttelemässä ja sitten syödään hyvin ja huomenna taas pitäisi saada vähintään samanlainen taistelu, jos meillä on pisteistä pelata. Hyvä. Kiitoksia. Yes. Sen vielä molemmille huomenna. Kiitos.